se mikä oli hirveän kiinnostavaa on, että kuinka innostuneesti jengi on ollut mukana tekemässä. Se on niin kuin, se on aika parasta. Jotenkin tekijänä, kun miettii, kuinka monesti näkee aika leipääntyneitä teoksia, niin kuin nykypäivän näkee minkä tahansa ammattitason, oli sitten tuolla Atlantin takana tai sitten täällä Euroopassa, niin tosi leipääntyneitä teoksia. Niin kun jotkut tekee energialla ja innolla ja rakkaudella ja sillä niin kuin ensipyrkimyksellä, niin sitä on aika nasta, niin kuin, sitä on aika kiva niin kuin olla tuomarina sitten siinä ja aika etuoikeutettu. Ja sitten se, mikä siinä on aina se pelokka, että itsellä tuli vähän välillä semmoinen fiilis, että miten mä olisin selvinnyt tuosta niin kuin aivan älyttömän vaikeasta tehtävästä saada joku repliikki sinne. Ja ehkä se repliikki vielä, mutta sitten jos se olisi tullut just niin kuin musikaaliin. Mä rupesin tuossa miettimään, että pitäisikö tänä iltana tehdä semmoinen tehtävä itse, niin, että tekisi kaikki. Kaikki tyylilajit niin kuin Ideoisi, se pitäisi pystyä ideoimaan se kuitenkin tietyssä ajassa, että tavallaan pystyy ideoimaan se kahdessa tunnissa ruveta tekemään. Että se ei ole silleen, että viikon voi hautua. Se oli hyvin ratkaistu yliluonnollinen elokuva, että oli nähty, että niin kuin yliluonnollisuus voi olla jotain, mikä asuu arkipäivässä tai joka ui arkipäivään. Niin se kontrasti synnytti siihen myös komediaa ja myös niin kuin sellaista, jotenkin semmoista kepeätä, absurdia meininkiä. Mm. Mä pidin tosi paljon siitä tavasta, miten oli ratkaistu tämä tupakoinnin sijaan oleva hampaiden pesu, josta sitten aiheutuu tämän ensimmäisen henkilön niin joutuminen siihen tavallaan välitilaan. Lähtee ulos hammaspesulle. Niin, lähtee ulos hammaspesulle ja joutuu sitä kautta sinne niin kuin outoon tilaan. Ja se oli yksi näistä leffoista, mistä vähän niin kuin toivoin, että voi kun niillä olisi ollut niin kuin enemmän resursseja. Tietysti niitä, kuinka kiivetään tikkaita ylös ja sitten onkin ne samat koko aika. Jotenkin jossakin kohden se jopa kääntyy niin kuin eduksi, niin että tavallaan just semmoiseksi niin kuin kivaksi absurdiuksi. En mä tiedä, olisiko siitä ollut niin hohdokasta, jos se olisi niin kuin ollut niin, jotenkin. Jos mulla on muutaman kerran kävi sille, että tämä idea on niin hauska, että voi kun niin. Olisi niin kuin vähän enemmän resursseja ollut. Mutta sinänsä musta sekä kuvaus että leikkaus oli jotenkin niin kuin hirmu funktionaalista, että se niin kuin kuljetti sitä tarinaa niin kuin häiritsemättä eteenpäin. Oli mikä se myös näyttelijän työ. Se yhtään sellaista, jos olisi jotenkin, että nyt tuli sillä viisi epäuskottava. Että erityisesti se ulkomainen kundi, siis se oli musta tosi uskottava henkilö, niin sillä oli kiva lähteä liikkeelle. Siis sillä tavalla, että sä ajatellaan, että hyvin on hyödynnetty toi maksimaalinen product niin kuin value sillä tavalla siinä, että et se on niinku tuntui isolta elokuvalta, isommalta kuin se olikaan myöskin. Niinku toinen kuin sinne pystyttiin leikkaamaan toisiin tiloihin, mutta kuitenkin pidetty sen niinku ekonomisena. Jos ajatellaan tämmöistä Monty Python-maista, Studio Jumohyvimaista tyylilajia, se on todella vaikea yllättää se, että huomaa itse nauravansa oikeastaan useampaan otteeseen. Ne tosi positiivinen ja riemustuttava kokemus. Että, ja se oli tosi eheä. Se oli tosi eheä ja taitavasti niinku tavallaan tehty. Ja näytteleminen niin kuin pienillä asioilla, että joku vähän tuhahtaa ja raivostuu ja iskee linjakapulan oveen poistuessaan niin kuin turhautumisen matkalla. Tämmöiset pienet asiat teki siitä niin kuin myös niin kuin tosi kokonaisen, tosi toden tuntuu. Tosi hyvä näyttelijän työtä. Mä huijauduin ajattelemaan, että se ihminen, jota haastatellaan, on amatööri. Niin kuin, että se on niin kuin joku, että on joku perheyritys, vaikka sitten niin kuin se paljastui ja tajusin, että on niin kuin varmasti näyttelijä kehissä, mutta joku tietty porukka, joka on yhteen hitsautunut jollakin tavalla, ja sitten niiden välissä syntyy niin kuin mahtava kohesio, että se juttu terävöitiin. Tässä oli samanlainen niin kuin semmoinen niin kuin ryhmän henki tai joku semmoinen. Tuntuu, että niin kuin näyttelijöiden aivot oli käytössä siis tuottamassa sitä tarinaa, ja esimerkiksi siinä oli semmoinen, niin kuin siitä välitty semmoinen niin kuin lämpö ja ilo siitä prosessista, joka tuli semmoinen olla, että ihmiset oli ruokkineet toisiaan, ja se oli se keino, millä se niin kuin nousi sieltä niin kuin muiden yläpuolelle. Että just, että miten sitä teemaa on varjoitu, ja sitten kuitenkin maltettu leikata kaikki toisto pois. Mulla on mielessäni kuva ja ääni ja maku ja haju. Mulla on siis voimakas, kirkas kuva siitä jutusta.
että se jätti hirmu kauniin muistijäljen ja sitten semmoisen niin kuin innostuksen, että sitä jakso seurata kokea, että se onnistui yllättäen, että vaikka tavallaan jotkut lähtökohdat niin kuin olisi voinut olla aika kliseisiä, mutta se onnistui varjoimaan niitä sellaisella tavalla, että se niin kuin viehätti. Kaikkea referenssiä tarattiin josta jonnekin suunnilleen Fingerporiin asti silleen, että tämä natsipuku toi ajattelin mieleen. Montakin elokuvaa tuli mieleen tai sarjista. Mm. Mutta tämä oli musta hieno, siis tässä oli niinku virheitä, kömpelöksiä ja sellaisia. Mutta tämä oli tosi, mun mielestä oli tosi elokuvallinen, että tämä kulki eteenpäin, siinä tapahtui erilaisia asioita, me kuljettiin niinku matkaisen päähenkilön mukana jostakin johonkin. Tämä oli yksi niistä nimenomaan myöskin leffoista, missä koki, että jos tällä ohjaajalla olisi paremmat resurssit ja parempi käsikirjoitus, niin voisi tulla tosi mielenkiintoisia teoksia. Niitä käsiksen tekemiseen on sinulla enemmän aikaa niitä täällä käsiksen, nimenomaan sillä käsikirjoitella. Nimenomaan. Just se on Matthias Meets Cohen. Niin, nimenomaan. Ja siinä rakastettiin kaikkia henkilöitä. Joo. Ehkä se on se, että näitä kaikkia ihmisiä katsottiin lämpimästi ja se on ehkä se syy, miksi siitä jää se sellainen ihana kuva, koska mä muistelen lämmöllä vaikka myös niitä natseja. Ihan oli kivoja natseja. Ei, natseja vaan kansallissosialisteja. Mutta siinä on se, että se, nimenomaan se vimma, energia, mikä siinä filmissä oli poikkeuksellista, koska tavallaan ja se on hirveän dynaaminen. Sulla on niin kuin vauhti ja mennään lujaa, sit pysähdetään tauko. Ja se tempo, se vei hyvin mukana kyllä. Ja oli ymmärrettävä, mutta silti arvoituksellinen. Koska niitä taas, mitkä on arvoituksellisia ja joita ei olekaan ymmärrä, niin niitäkin aika paljon. Tästä joukosta se, jolla oli ehkä kaikkein omaperäisin, jossain määrin jopa omaperäisin tyylilaji. Väistämättä tulee mieleen sellainen niin kuin vanha unkarilainen elokuva jostain mielessä tässä, että siinä on sellainen niin kuin tietty staattisuus versus niin kuin äärimmäinen niin kuin maailman outous. Nyt tulee mieleen tämä Taksidermia, joka just oli Rakkautta Narkia -ohjelmistossa joku aika sitten. Minusta tuli mieleen, että samalla tavalla niin kuin se on absurdi se maailma ja on absurdin ne henkilöt. Ja tätä vähän kertomatta, että se on niin kuin tarina ei välttämättä kaikille aina aukea, mutta se oli hirveän hallittu siinä tyylilajissa. Ja se liikkuu siinä hienossa jotenkin niin kuin viivalla niin kuin tekotaiteellisen ja groteskin välissä. Et moni voi kokea sen niin kuin nimenomaan tekotaiteelliseksi, mutta mä taas koen sen sillä tavalla, että se oli erittäin taitavasti jossain määrin nimenomaan groteskia elokuvakerrontaa kaiken mun sipulin mun hallimisen kanssa, joka voi olla vähän ärsyttävääkin, mutta en tiedä, tällä kertaa se mulla toimi henkilökohtaisesti. Mahtava musiikki, kertakaikkiaan, siis todella mahtava musiikki.